Matti Mattson 100 metrin rintauintifinaali on nyt takana. Mitkä ovat miehen fiilikset? No, eihän se rintaunti tai tuo satana mennyt oikein sillä lailla, millaisen piti, että vähän jäätiin siitä ennätyksestä, mikä uiti eilen illalla. Mutta ihan sillä lailla tyytyväinen, että rankka viikko oli takana ja vielä oli SM-mätkin siinä päällä, niin kyllä niin kuin ihan tyytyväinen täytyy olla. Miten tuo oma aikasi tänään muodostui? Kerro vähän uinnista teknisesti. No, se oli ihan hyvä ensimmäinen vinsta. En mä tiedä paljon se aika oli, mutta niinku, se tuntui niinku ihan hyvältä uinnilta. Se oli hyvä OTVT, mutta sitten se viimeinen 15 taas petti sillä, että kaverit lähti vaan eteenpäin ja mä uin paikallaan. Millainen tuo kisa oli? Oliko tiukka fiilis lähteä tuohon ihan finaaliin? No kyllä se oli ihan, että kyllä siinä oli niinku kaikki pelissä niin sanotusti, että mitä kropasta sai irti, niin se annettiin irti. Mitkä ovat nyt suunnitelmat tästä eteenpäin? No ei ole vielä valmentajan kanssa, Tomin kanssa puhuttu, mutta kesäloma ainakin tietääkseni alkaa. Sinullakin nämä nuorten sarjat päättyvät sitten tähän ja sinusta tulee aikuinen. Miltä se tuntuu? No en mä nyt aikuinen. Ihan sillä lailla kovempiin karkeloihin päästään taas. Hyvä juttu. Kiitoksia ja tsemppiä jatkoon. Kiitos.